Hei! Ihanaa, että olet tullut tähän kuukauden kompassin äärelle. Katsotaan, miltä helmikuu näyttäytyy. Mitä energioita kompassi haluaa täältä tuoda esille. Sieltä tulee freedomia. Otetaan yksi kortti vielä vähän semmoiseksi, ei nyt ehkä varoitukseksi, mutta semmoiseksi huomion arvoiseksi asiaksi. Mikäs kortti olisi semmoinen, että ei lähetä väärälle polulle. Ja sieltä. Yes. Eli ihan ensimmäisenä tämmöinen kollektiivinen energia tälle helmikuulle näyttäytyy vapautena. Tämä on tosi osuva nyt kun ollaan tässä kuussa, loppukuusta lähtee käyntiin tulihevosen vuosi. Ja se on todellakin semmoista niin kuin uuden energian esille tulemista. Et jos susta on vielä tuntunut, että tammikuu on ollut vähän nihkeä, niin se johtuu siitä, koska kiinalainen uusi vuosi ei ole vielä alkanut. Ja se lähtee tästä helmikuusta käyntiin. Ja täältä lähtee tämmönen lohikäärme tulee tuommoisesta savupilvestä. Ja siellä takana tänne jätetään taakse. Tämä kuukausi tulee olemaan semmoinen, jossa jätetään taakse sitä vanhaa ja lähdetään kohti jotain uutta. Rakenteleen uutta. Ja meillä on täällä tämmöisenä niin kuin voimakorttina tuli effort ja conquering your demons. Eli nimenomaan aina kun ollaan uuden äärellä, niin tulee kohdettavaksi uusia asioita, myös uusia toimintamalleja, uusia semmoisia kaikkia opittuja tapoja ja mitkä on täällä aika syvällä meillä. Niin jos me halutaan mennä uuteen energiaan, me halutaan päästä niistä vanhoista toimintamalleista eroon tai ehkä vähän muokata niitä suuntaan, joka palvelee meitä tässä hetkessä paremmin, niin meidän täytyy ottaa ne demonit siihen esille, ne varjot tuoda meidän eteen, huomioida ne, eikä vaan lakasta niitä maton alle jatkuvasti, koska ne tulee sieltä. Ne tulee aina uudestaan löytää tiensä sun eteen. Eli kun niitä alkaa tulee niitä pelkoja, epävarmuuksia, kun sä et tiedä, mitä siellä sun takana on, niin sun täytyy vaan uskaltaa ottaa se askel ja mennä, vaikka pelottaa. Mennä, vaikka sä et tiedä, mitä siellä on. Ja sitten tämmöisenä huomionarvoisena asiana ja tämmöisenä, että on tosi tärkeä. Täältä tuli wisdom ja asking questions, eli viisaus ja asioiden kysyminen. Ja se on sellainen asia, mikä olisi tärkeä suorittaa nimenomaan itselle, ne kysymykset. Eikä niinkään, että sä haet ulkopuolelta sitä vahvistusta ja tukea. Hei, mitä mä teen tähän asiaan? Hei, miten mä nyt teen tämän jutun? Mulla on tämmönen ongelma. Ja sit sä käyt tuolta kyselemässä. Jokaisella on vähän joku oma ajatus ja neuvo siihen. Sulla on ehkä itsellä ollut jo ajatus, mihin suuntaan sä meet tai pari vaihtoehtoa. Nyt sä sait ehkä 5 vaihtoehtoa lisää helpottaaksesi sitä tilannetta. Vai
olisiko parempi pitää vielä se tilanne, vaikka se on epävarma, pelottava, sä et tiedä miten toimia. Miten jos sä pitäisit sitä asiaa vielä itselläsi? Ennen kuin sä lähdet tonne puhumaan sitä tavallaan keskeneräistä ajatusta eteenpäin. Koska silloin sä saat myös tietyllä tavalla keskeneräisiä vastauksia. Sä et saa semmoista, jos sä menisit selkeällä, että hei, mulla on 2 vaihtoehtoa, sä kerrot vaikka tämän vaihtoehdon, nämä hyvät puolet ja tässä on nämä huonot puolet. Sitten on tämä sama juttu. Niin sieltä voi tulla sieltä, että okei, no toi kuulostaa enemmän sun jutulta, toi kuulostaa sieltä. Ne on selkeitä. Mutta jos sä meet semmoisen epämääräisyyden kanssa tonne huutelemaan, että hei, mä tarvin apua, mitä mä teen näille, niin sieltä tulee myös tosi epämääräistä. No sä voit tehdä mutta sit sä voit tehdä mutta oikeastaan kaikki riippuu tosta ja siitä, miten sä itse teet ton ja ton ja ton ja ton. Saatko kiinni? Eli ne kysymykset on tarkoitus asettaa sulle itselle. Mikä susta tuntuu oikealta vaihtoehdolta? Mikä tuntuu sun kehossa siltä, että toi ei ainakaan ole se juttu, niin sit sä voit hylätä sen. Okei, sulle jää vielä muutama vaihtoehto. Tunnustelet niitä vähitellen. Sun ei tarvitse tehdä sitä päätöstä myöskään kerralla, koska jos se on epämääräinen, todennäköisesti vähän iso ja tärkeäkin juttu, niin sitä ei noin vaan myöskään ratkaista. Eli pieniä askelia kohti. Hylkäät niitä. Okei, tämä vaihtoehto ei ole hyvä. Seuraavaa kohti. Okei, no nyt mikään ei tunnu selkeältä, että mihin suuntaan mä menen, niin mitä jos mä jätän tämän nyt hetkeksi tähän? Enkä lähde tässä kohtaa nyt niitä muilta ihmisiltä hakemaan sitä vastausta, jota sä et kuitenkaan saa sellaista kuin sä haluat. Eli ne kysymykset nimenomaan itselle. Ja se on nyt tämän kuukauden semmoinen tietyllä tavalla vaaran paikka, että missä kohtaa sä lähdet tonne räpiköimään ympäristöön, ottaan sieltä, imeen kaiken, mutta sä et oikeasti saa sieltä mitään. Eli sisäänpäin. Tää kuukausi on tosi paljon nyt tämmöistä, että tässä mennään tietyllä tavalla eteenpäin ja ulospäin ja ympäristöön. Se liike on sellainen. Mutta se liike voi tapahtua vain sen kautta, että täällä sisällä tapahtuu se liike ensin. Se sisäinen liike. Se, että sä otat ne sun varjot tähän eteen ja oot sillain, että no niin, nyt mulla on epävarma olo. Ja sit se saa olla. Se epävarma olo saa olla siinä. Koska et sä sitä pysty yhtäkkiä muuttamaan. Jos sä pystyt, niin hienoa. Mutta todennäköisesti se ei ihan vaan katoa, koska siinä on joku tekijä, mikä tekee sun olon epävarmaksi. Eli sä voit vaan antaa sen olla siinä. Mieluummin kuin se, että sä lakaset sen sinne maton alle taas kerran. Ja yhteenvetona nyt tästä helmikuusta. Eli tää on tosiaan eteenpäin vievää energiaa. Ja semmoista uuden alkua, sellaista, että tuntuu, että sä pääset jostain vanhasta taakasta, vanhoista toimintamalleista, jostakin kaavasta, mitä sä oot vaikka viime vuonna toistanut, tai useampina vuosina, tai koko elämässä. Ja sä oot niin kuin lopen kyllästynyt siihen meininkiin, että nyt mennään jo uutta kohti. Eli sellaista kollektiivista energiaa on tulossa. Ja miten sä pääset kiinni siihen, että sä oikeasti tavallaan otat sen asian, etkä ole vaan silleen, että no niin, että tää ei nyt enää tunnu oikealta, mut mitä sitten? Miten sä saat sen shiftattua sen suunnan siihen, mihin sä haluat mennä? Ja se on just se conquering your demons. Eli suomeksi ota itseäsi niskasta kiinni ja tuo ne varjot näkyville. Älä anna niiden vaan olla mustana möykkynä epämääräisenä täällä sun sisällä, jotka vaan pitää sua semmosesta näin. Kun ota se sieltä tämmöiseen konkreettiseen muotoon. Hei, mitä haluat kertoa? Hei,
saat olla esillä. Kaikki ne sun epämukavat tunteet ja inhottavat olot, ne saa olla siinä. Ne on vaan tunteita ja oloja. Ne menee pois. Ei ne ole siinä ikuisesti. Mutta jos sä yrität laittaa ne sinne maton alle, sitten ne tulee taas sieltä. Ja ne niinku hiipii sille vähitellen. Aina taas sä yrität taas laittaa sinne, sitten se hiipii taas vähitellen. Niin että sä elät vähän niinku koko aika semmosessa pienessä epämääräisyydessä. Koska sä et uskalla kohdata niitä. Tietenkään sä et halua kohdata niitä ikäviä asioita, tunteita ja oloja. Mutta nyt tää helmikuu kutsuu sua nyt siihen. Ja aloita niistä pienistä askelista. Ota se vaan esille siihen. Hei, sä saat olla just tämmösenä. Ja muista, että ne kysymykset, ne on sulle. Aseta itsellesi kysymyksiä. Ja oo niiden kanssa hetken. Oo niissä epävarmuuksissa, ikävissä tunteissa. Ne ei ole vaarallisia, vaikka ne tuntuu ikäviltä. Mutta älä ulkoista sitä sun omaa hyvinvointia, sitä sun omaa polkua, sitä sun omaa fokusta. Sä oot itse, joka teet sen sun omat valinnat. Sä oot se, joka löytää ne vastaukset täältä sisältä. Tällaisia suuntimia helmikuun kompassi antaa sulle tällä kertaa. Ihanaa päivää sulle ja ihanaa helmikuuta uusien asioiden äärellä ja ehkä vähän niiden vanhojen nostamista myös siihen hollille lempeydellä ja ihan vaan semmosella neutraalilla, että kaikki saa olla just niin kuin ne on.